lahja. Kun mä olin ihan pieni, mun äiti ja isä sai lahjan. Ne sanoo, että se oli tärkeämpi lahja kuin mikään tavara. Mä olin se lahja. Ja sitten se, kuinka meistä pidettiin huolta. Silloin ihan pienenä mä sain myös itse yhden tosi hienon lahjan. Mut kastettiin. Isä sanoo, että kastejuhlassa mä olin Jumalan ja kaikkien mun läheisten rakkauden ympäröimä ja että se tunne saa kulkea mun mukana aina. Ihan niin kuin kastekin. Ilo. Mun mielestä on aina ollut kiva leikkiä. Se tuo mulle iloa. Niin kuin äiti ja iskä ja mun kaikki kummit ja mun sisko. Maailmassa on aika monta jännää asiaa, niin kuin vaikka aurinko tai kukat. Äiti ja isä kertoi, että Jumala on tehnyt tämän hienon maailman. Mulla on hyvä olla täällä. Seikkailu. Me tykättiin seikkailla. Me kiivettiin kallioille ja rakennettiin metsään majoja. Mä opin uimaan ja pyöräilemään. Muistan, kun mä aloitin koulun ja se oli tosi jännittävää. Kun mua pelotti tai jännitti jokin, mä pystyin kertomaan siitä kotona tai seurakunnan kerhossa aikuisille. Tai rukouksessa Jumalalle. Jumala piti musta huolta silloin ja nyt. Niin kuin mun vanhemmatkin. Mua kuunnellaan rohkeus. Ketään ei saa kiusata. Silti joskus kiusataan. Mun mielestä rohkeinta on olla oma itsensä ja kaikille reilu kaveri. Joskus nuorempana mua pelotti mennä väliin, kun jotain kiusattiin. Pelkäsin, että muokin aletaan kiusata. Oikeasti ei ole koskaan mitään syytä kiusata. Ei vaikka olisi erinäköinen tai vaikka asunut toisessa maassa ja muuttanut tänne. Tai jos joku uskoo eri lailla. Nyt mä jo uskallan sanoa senkin ääneen. Musta on kiva olla just minä. Reilu kaveri ja kristitty. Vapaus. Me ollaan kaikki erilaisia ja se on just hyvä. Jos kaikki olisi samanlaisia, niin se olisi kyllä aika omituista. Tekijöinäkin me ollaan erilaisia. Mä muistan jo yläkoulun alusta, että toiset halusivat muuttaa koko maailmaa, mä halusin toimia kavereiden, perheen ja muiden läheisten hyväksi. Ja välillä sitten olla vaan ihan rauhassa. Äiti sanoi, että mä olen Jumalan silmäterä. Silloin se tuntui vähän oudolta, ehkä nololtakin. Mutta näin jälkeenpäin ajateltuna se oli aika kaunis ajatus. Tiedän, että mä olen arvokas. Just tällaisena. Toivoisin, että kaikista tuntuisi samalta. Aina. Ihme mä oon välillä epäillyt Jumalaa. Kun kaikki ei ole aina ihan helppoa. Ripari oli ihan mielettömän hieno juttu. Mä sain paljon uusia kavereita. Ja sieltä mä sain kiinni myös siitä, että Jumala on olemassa ja välittää musta. Ja vaikkei asiat uskomalla muutu yhtään sen helpommiksi, niin nyt mun on jotenkin ollut paljon helpompi olla. On varmempi ja luottavaisempi olla. Luottamus. Mä olen jotenkin oppinut luottamaan elämään. Siihen, että se kantaa. Silloinkin kun tajusin, että musta on kohta tulossa täysi-ikäinen. Kotona, koulusta ja seurakunnasta mä olen saanut eväitä siihen. Että mä uskallan kokeilla ja tehdä asioita. Mä uskallan tehdä virheitäkin. Koska mua kannetaan. Ja siihen mä voin aina luottaa. Yhteys. Kun mä muutin omaan kotiin. Mä lähdin rohkeana. Tiesin, että aina voi kysyä, jos ei jotain tiedä. Sen mä olen oppinut niiltä, joihin mä voin luottaa. Isä on opettanut, että aina kun selviää häpeällä tai rahalla, niin lopulta kaikki on ihan hyvin. Nyt mä haluan olla vähitellen myös se ihminen, jolta muut voi kysyä apua. Mä toivon, että jonain päivänä löydän myös seurakunnasta sen paikan, jossa mun osaamiselle on käyttöä. Mun polku on ollut tähän asti tällainen. Sun polku on ehkä ihan erilainen, mutta se on ihan yhtä tärkeä. Mulle usko on tuonut ennen kaikkea merkitystä elämään. Kotiaseurakunta on ollut mulle paikka, jossa mä oon saanut kasvaa rauhassa. Lähdetään katsomaan, mitä kristittynä eläminen ja mitä sun kotiseurakunta voi sulle tarjota.